Tervetuloa uuteen videoon. Mä oon pitkästä aikaa Suomessa. Mä en muista milloin viimeksi mä olisin kuvannut Suomessa videon. Täällä on niinku näkyy talvi. Mä en oo mikään talvi-ihminen. Mut nyt kun on talvi ja mä oon Suomessa, niin pakko ottaa kaikki ilo irti. Niin mä oon luistelemassa täällä. Jää on ihan kauhea. Mutta ei anneta sen masentaa, vaan pidetään hauskaa. Täällä on tosi kylmä. Kohti pitää lähteä avantoon ja saunaa. Niinku kunnon suomalaiset tekee. Mut nyt vähän luistellaan eka. Muistakaa tälleen talvella pukeutuu lämpimästi, koska täällä on ihan hullun kylmä. Shoutout Mikael Flips, kiitos tästä pipasta. Paras joululahja, mitä mä sain tänä jouluna. Kyllä täällä tarkenee. Mut oikeesti täällä on hullun kylmä, niin pukeutukaa lämpimästi niinku mä. Ottakaa mallia. Tällainen kunnan takki. Totta kai mä oikeesti osaan luistella hyvin, mutta tää jää on vaan niin huono, että mä en oikeesti sen pysty. Joo ja... Oikeesti mä voinkin luistella. Tää on ihan hullu vaikea täällä. Plus, mulla on hullu huono terät luistimis. Mut ei voi mitään, on tosi ihan hauskaa. Ihan, ei kauhean, mut ihan sen vielä. Arttu Laitinen, joka täystänyt aamulla, kun meidän piti lähteä luistelemaan, että hän täytyisi teruttaa luistimensa ja aikataulu on tosiaan vähän tiukka. Haluatteko tietää yhden tarinan tästä takista? Oli kesä, mikä se on? Juhannuskonferenssi. Mä luulen, että tää on makuupussi, menin nukkumaan ja sit mä löysin tää takin. Ja siitä asti mä oon käyttänyt, koska tää on niin lämmin ja hieno. Mut joo, täällä on kyllä tosi kylmä, pakko mennä saunaan kohta. Mut ennen sitä on pakko ottaa vielä luistelukisa nopeet, näkee, et meitsi voittaa, totta kai, mut kaikki pitää saada nähdä sen, että otetaan luistelukisa nytte. Ok, haaste. Let's go. Okei, luistelukisa lähtee nyt. Ei näin, niin kuin mä sanoin, kyllähän kaikki tietää, että kumpi tän kisan tulee voittaa. Tää jää on vaan huono, pistetään sen pikkiin. On se helppo syyttää aina jäätä. On tää jää huono, mutta on se mullekin yhtä huono ja kumpi voittaa. Joo, mä oon ihan hullu jääs. Varpaat ihan jääs, kaikki ihan jääs. Pakko lähteä saunaan. Paljon tekis mieleen mennä uimaan, mutta niin kuin tiedätte kaikki, niin se on pakko tehdä. Onks kylmää? Aina se on vähän kylmää. Aina se on vähän kylmää. Tää on tollanen nössi, kun oikeesti ihan jääs, koska me yritettiin ottaa IG-kuvaa silleen, että mä makaan tuolla avannossa ja lillun, mutta tää kamera just silloin loppui toimimasta. Sit mä menin vielä uudestaan, sit tuli kuvia, mutta ne on kaikki ihan sairaan huonoja. Ihan järkyttäviä, et kaikki niitä tein IG-kuvia eteen, mut ei onnistunut tänään. Aina ei voi onnistua, jos mä oon ihan jääs. Toi avanto oli kyllä tosi virkistävä ja teki kyllä tosi hyvää. Suosittelen kaikille, että kannattaa käydä avannossa. Se on ehkä paras asia, mitä voi tehdä Suomessa talvella. Kannattaa koittaa sitä, ikinä koittanut. Ja kiitos, kun katsoit video. Muista tilaa kanava. Joko se loppuu? En tiedä. No en tiedä loppuuko, mutta muista silti tilaa kanava ja nähdään ensi videossa.
Ei vaan, ei tää oikeesti lopu vielä. Joku mä mietin. Mut tykätkää, tilatkaa kanava sinne. Se on sun... Moro Olli! Moro! Terkot kaikille! Terkot kaikille! Kyllä, kyllä. Näin on. Oi! Oi!